No niin, nyt lähti. Los tosi kuninkaita nyt ja aina dominoidaan. Vielä me otetaan seinä ja myötä päin. Entä tuli kuninkaita ennen ja yhä me sitten velkaa ollaan, niin se on asia pyhä. Mutta varmasti muistaa Michaeli, tämä herra psykopaatti, on kartero kuuma urheilu ja tytökka. Tämä ei sitäkään auta läskipoikaa. Vaimokin petti, no voihan sitten piti omaa lisää vodkaa. Mun taisi mennyttä on edessä tulevaisuus uusia tuntematon. Tuoreen ryhmäkasatti saatiin hullu Trevor ja hullu Franklin Boom. Sen saatiin naatin puu. Sitten kun sai. On Franklin meidän äijä Dalton Kingi. Tunnetko häntä? Sille ei kannata aukon päästä, kun se on tai jengin ainut. Sano näin, kun bang bang. Mikä ei parempa kuin bang. Ja klubilla saa aina dubstep kills bangärä. Se on tosin kuninkaita nyt ja aina kondinoidaan. Vielä valitaan seinää mieltä. Osaatko laulaa joululauluja? Haluatko laulaa niitä? En mä laulan tätä loppuun. Okei, haista vitturi.